Sonnimäen harjalla seisomme nyt. Kirkko näkyy. Ja tuolla loistaa lukkarin punainen puusteli kuin liekehtivä perkelten pesä. Siinä ihmisarvomme ja kunniamme alku. Kuuma kunnia. Miksi synnyin tänne? Miksi synnyin? Tännepä synnyin kurjaksi matkamieheksi. Miksi en avannut ennen silmääni halkihuulisena jäniksen poikasena? Tai minä oravana, joka männyn haarukalla häntä pystyssä virskuttelee. Makeasti oravainen makasammal huoneessansa. Sinne päin hallin hammas, eikä metsämiehen ansa. Ehtineet milloinkaan. Kammi ostaan korkeasta, katselee hän maailman piiriin. Taisteloa allans monta. Havuoksan rauhan viiri, äällänsä liepoittaa. Mikä elo onnellinen, keinuvassa kehtolinnas. Siellä kiikku orapainen, arvan kuusen äitin rinnas. Solankaan telesoi. Siellä torkkuu heilu häntä, akkun alla pienoisella. Linnut laulain taivaan alla, sataa hänen iltasella. Pidättäkää nyt ja syökää, te puuhevoset. Möykyttäkää kuin märehtivät pukit. Tunnin annan teille atrian ajaksi, mutta ovesta ette käy ulos vielä askeltakaan. Katsopa terveelliseksi pidättää arestianne, aina iltaan asti. Te visakalloiset sonnit! Nyt ei syödä yhtään ainoata einettä. Mitä? Eikä syötäisi nyt? Ei einettäkään! Mikä on tarkoituksessa? Tehdä lukkarille kiusaa, vereni kiehuu ja Keitulan tuulimyllynä pyörii pääni. Minä en syö! En minäkään tässä! Mutta Sonnimäen nummella tuolla. Oikein! Vankeudesta pois! No ymmärrys hoi! Sonnimäen hongisto hoi! Niin juuri, ja ymmärrys vastasi hoi. Mitä minä huolin, veitikka nuori, jolla on rinta kuin tunturi vuori. Ralla, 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 ralla. Heinolan pokkojen uhkean joukkoon, pois minä lähden tyttöjen houkkoon. Ralla, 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 ralla. Ei mua möljetä, piis vai pammi, kohta on ylläni sankaritakki. Ralla, ralla, ralla. Juoksepa ruska ja pyöritä pyörää, keisarin talle ja karsitaan syömään. Ralla, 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 ralla. Mitä minä huolin, veitikka nuori, jolla on rinta kuin tunturi vuori. Ralla, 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 ralla. Mikä härkäpäinen tyhmyys meiltä istua lukkarin penkillä aapinen kourassa. Istua! Kaksi peevelillistä päivää. Mutta kasseista se ovinurkassa, sehän vasta toista. Hyvä, Eeroseni. Mm-hmm. Sinä viisas Eeroseni. Mm-hmm. Ja kuustuumainen Eeroseni. Mm-hmm. No napataatta! Minä sinun saakeli opetan. Hiljaa! Tuolla tulee ihmisiä! Ihmisiä! Katso tarkemmin, niin näet suljun mustalaisia.
näet Rajamäen rykmentin. Rajamäen korkealla asuu pariskunta, harjoitellen virkaamisi ammattia monta. Aisois kaisan nouskadaahan itse olla tykkää, niin kun kurren lälliänsä sauvan perä lykkää. Poikan alli pankkureissa kirkukitaa näyttää, kaisa heille muutaakin romikon tykkis täyttää. Voittaisipa kirku tänä kurjen pohjan soilla, voittais juoppu poimentaja. Jää hyvästi koto, porrastasi, tunkiotasi tahtoisin suudella nyt. Kohta on meillä tekeillä tuima toimia työ. Kohta jumisevat hirret, kirveet paukahtelevat ja ylöskohden taivasta kohoo huikea pirtti Impivaaran aholla, keskellä jylhiä, metsiä. Itseämme oikein paistelemme, kun pyllimakkarat ja lämmintä antaa meille kiukaa kuumat kivet. Et salli siis laulettavan virrenvärssyä jouluillan kunniaksi. Ei, eihän meistä sellaisen laulajiksi velikulta. Tässä taas en ollut kiulu, kuohuva ja vaahtova kuin kyrön koski. Kimauta tuosta, veli Tuomas, ja oikein aika mekosta. No eihän tuossa kauankaan huikaile. No niinhän se mies kulauttaa. Sellaiset siemaukset saattaa kurkuistamme oikein lukkarin kurkut. Sulle kannan kiitos uhti, mä temppelissäs kontien, oi Olvi ja kaikki ne. Poika Jussi tanssii! Tahdonpa koettaa. Iita meni rantaan, kirjoitteli santaan, niin...
Ettei mun tarvitse tanssia ilman musiikkia. Jussi, pussi, jukolai, Jussi. Jussi, jässi, jauho, huono, porsa, mahda, pöllittäjä, siiko, läätin, lämmittäjä. Laula päälle vaan, en minä suutu. No minä laulan ja napsautanpa vielä sormianikin. Porsa, mahda, pöllittäjä, siiko, läätin, lämmittäjä, Jussi, pussi, jukolai, Jussi. Muistakaatte, minkä tiedon saimme Metsolasta jokin aika sitten. Olihan karhu kaatanut yhden Viertolan parhaista härristä. Ja onpa murhapaikka kaikkien tiedossa. Minä arvaan, Tuumas. Sinä tahdot meitä kansas pyyntiin? Oikein. Olkoon menneeksi. Kuolemassa on parempi. Taivaassa on parempi olla kuin täällä. Ihmispetojen keskellä. Täytyy itkeä. Niin. Siellä on parempi kuin täällä. Oo jaa. Paljon parempi. Mi ikävyys, mi hämärys, sieluni ympär kuin syksy, iltanen autiolmaal. Turha vaiva täällä, turha onpi taistelu. Ja kaikkisuus maailman turha. Urheat pojat ja veljet. Nytpä mielin soutaa esiin ankarimman aatteeni, tuuman, joka seisoo ja kestää. Veljet, nouskoon Impivaaraan uhkea uudistalo. Nouskoon se korvesta 7 miehen voimalla. Ainahan on parempi, että meillä on yhden talon asemasta 2 taloa, Jukola ja Impivaara. Ja onpa silloin arvomme nousnut summattomasti ihmisten silmissä. Ja vaimoiksi on meille tarjona moni pulski ja hehkuva Hämeen tyttö. Thank you.
Ah, tämä maailma on kavala ja myrskyinen. Ja moni purjehtija täällä on vaipunut sen merien ikuiseen kohtuun. Sanopas lapseni, mun Suven ihanaiseni. Sano, etkö tahtoisi täältä purjehtia rauhan ikisatamaan pois? Koska vielä puhtaana väikkyy lapsuutesi valkea viiri. Sunnuntai- ja pyhäpäivisin tutkisteli Eero sanomalehteänsä ja kirjoitteli kuulumisia ja yhteiskunnallisia asioita pitäjästä. Ja tämänkaltaisesta harrastelemisesta laajeni hänen katselmansa elosta ja maailmasta. Synnyin maa ei ollut hänelle enää epämääräinen osa epämääräisessä maailmassa. Tiesipä hän, missä löytyy se maa, se kallis maailmankulma, jossa Suomen kansa asuu, rakentelee ja taistelee. Kotomaamme koko kuva. Sen ystävälliset äidin kasvot olivat ainiaaksi painuneet hänen sydämensä syvyyteen.